Instassa Tix2Official. Jos ette vielä seurannut, niin Tix2Official. T-I-X-T-U-U-O-F. Ja niin edelleen. Ei, mutta siis mikä homma? Hurhur on tehnyt albumin. Ihan oikeesti, niinku ennen näkemätöntä. Hurhur tehnyt albumin. Mekä kävi tsekkaat, mikä homma. Mä kuuntelin sieltä Existentti kriisi biisin. Ja sitten mä kuuntelin sieltä outro songinin ja ne oli molemmat kyllä ihan 5/5. Ja tänään siis pitäis kuunnella nuo loput tuolta noin. Joten eiköhän mennä suoraan tsekkaamaan. Mutta ekana mä tarviin kekkipaidan. Parempi! Kattokaa siis kuin komea mä oon, mulla on tää kekkipaita päällä ihan oikeesti niin. Oh yeah! Ja tähän väliin hei muuten kiitti näistä sukista, kuka mulle ikinä tulikaan antaa nää siellä matkuksessa. Ja sit mä tarviin tietty kylmäkassin päähän. Oh shit! Lakupatukka! Nyt on niinku kohillaan herkut ja kaikki. Nyt ollaan valmiita kuuntelemaan väkillinen väkereitä. Elikkä tältä siis löytyy ekana eksistenttikriisi. Voihan tietty kuunnella uudelleenkin, ei siinä mitään. Tässä on pakko olla jotain mätää, koska tämä albumi ihan vitun kovaa väkää. Eksistenssikriisi alkaa iskee, en mä osaa muihin edes iskee. Ja siis nämä kaikki, melkein kaikki biisit on remasteroitu, eli tehty uudelleen. Eli nämä on niitä vanha kunnon biisejä. Eli joo, mutta ei siinä. Tänään tsekataan, onko yhtään parempia kuin vanhemmat. Auringonpistoska ei mua kyllä paljon kiinnosta, kun pakastimessa kivoi leikki kuru piilosta. Vaikka on kuuma grilla, ei tarvit panikoida, kun voihan fiilet kylmää geelissä kimarinoida. Ja voidaan lähteä kylmää kasit päässä patikoimaan, kunhan vaan spiidoihin ja pussit valikoidaan. Tää on jotenkin erittäin rasittava tää ääniefekti. Siis tää jotenkin kuulostaa erittäin tyhmältä ja mä en tykkää ollenkaan niinku Pystykää mielemmäisenä bossi sound efekti, se on paljon parempi. Makkara peruna. Explit, ai. Sä et välttämättä vielä oo kulmuusta, mut susta tulee kokki, jos seurat sivusta, kun mä kokka sitä, mitä kaikki ihan noi. Yli täysi kulhollinen makkara ja perunoita. Oi, että kun pääkää kovaa, ihan oikeesti. Tää wannabe joulu lähiöstä, arva mitä on, koko sitin kovi kokki, tu tänne maistaa luvassa kulttuurishokki. Eurolla burgeri, senteillä miili, pirun kova diili, auki venttiili. Ei tarvi pankkitili, et on tili tehdä safkaa, hivi kauppaan ja putut pussin nakkaan. Siis tää biisi lähti niin kovaa käyntiin, et niinku huhhuh. Tää bageröi niin kovaa, että naapuritkin tärisee tuolla noin. Mulla on täällä aina herupaita, K-E-K, eikä muuta pesulaita. Siis nyt tuli ihan uusi biisi, ostoslista. Mun mielestä tätä ei oo aikaisemmin ollut. Mikä homma, ikinä kuullutkaan tätä. Ei hurhur, pitäisikö meidän käydä kaupassa? No mut, mitä me tarvitaan? Tässä on siis joku Erasmus. Ikinä kuullutkaan, mikä homma hei. What? Kuka tää on? Sori, mut mä en ikinä kuulu, hei. No, mä seuraa. Ruissari, sämpylät, pahti, se limppu, kalkkuna, leike, juusto ja kinkku, margariini. Tulisi siipi, jauhe, lihaa ja viili. Fatseri, sinistä maito, sinisten lörtyä, kolma reitä. Tääkin kyllä päkää siihen malle, että karkkia, sipsiä, kylkeä, kampi. Voita, banaania, marmelaadi, kurkkuu, tomateeksi, hapankaani, kato piimää, sieniä, nuudeleita, kirmaa ja hyvää sipuleita. Satsuma, mango ja appelsiini, persikka, omenia, klementiini sekä banaani, kahvi ja mandariini. Älä ota voita, vaan margariini. Pizza, kitti ja liha, perna, sase, laatikko. Siis tiettekö te miten tehdä kunnon biisi? No siis teette vaan niin joku ostoslistasta biisin. Luettelette vaan, että banaani, kurkku, tomantti. Jos sä teet niinku joku baggy biisi, niin sä oot niinku level 1 crook. Mut jos sä teet niinku ostoslista biisi, niin sä oot niinku level 100. Niinku for real. Seuraava, lakupatukka gone mad. Otetaan tän kunniaks lakupatukka tästä näin. ASMR, avataan lakupatukka. Lakupatukka onhan se mukava, kun aina on jotain pehmeitä mukana. Lakupatukka maistuu tosi hyvältä, jos sen kaivaa tarpeeksi syvältä. Suoraan sanottuna mä en hirveesti tykännyt tästä biisistä. Sori, älkää tappako mua. Mutta siis entinen oli parempi, ei siinäkin. Jotenkin tuo biitti ei niinku mun mielestä toiminut yhtään tohon biisiin. Ja sitten tuo efekti tuossa äänessä jotenkin pilas jonko jutu. Tuo oli vähän niinku silleen, en sanoisi, että olisi mitenkään niin hirveen hyvä. Sitten lähtee Timu ja Stäkki. Ai että, Minecraftimusaa, ai että.
tää hur hur tää maitomies. Maineista kaivetaan kivapista kamaa, mut koota hankin pikkijantin kliivatte sen tapaa. Jalostan ne rakennan, et pystyy itse sama silti kysyt päivittäin, et mitä mulla on. Mut en tiiä, mikä mussa on vikana kun kerttu. Ei oo puhunut viikkoon, pudisteli päätä ja sanoi, et on tipana. Kun ostin käden yläviistoon, voin kertoo, et ihan suotta pädet. Tää biitti on niinku ihan 5/5, mä tykkään tästä. Koitan koolla koominen ääniä, en, tää on krooninen häiriö. Täp, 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 täp. Tässä on oikeesti niinku kova, tässä on kova biitti. Siis tossa oli oikeesti hyvä biitti, tuolla oli jotenkin niinku energinen ja tuolla oli hauska kuunnella. Mutta seuraavaksi joululaulu. Joulu alkoi hyvin, kaadoin lasillisen glögiä syliin, teki mieli tappaa itseni. Joulu meni jo, seuraava. Kekki Mane, Judin, Heikki ja Mikki. Ei oikeesti oo Heikki tässä fiittaamassa. Heikki, äijää. Heikkikin päässy messi. Tarvi raksalla hioa, vaan auringon laskuun ratsastella. Yeah, life in intis tulevaisuuden. Haluan löytää sen kohan, missä Heikki on mukana. Ei mua kiinnosta hurra, mä haluan tietää missä Heikki on. Se on Heikki boy, pistetäänpä kiri pro. En tai tehä lapset. Joo joo, se on Heikki boy, pistetäänpä kiri proimii. Mä oon Heikki, oon mä minti. Heitä frisbee, ota kuppi. Sano GG, täällä mä oon. Siellä sä oot. Ai. Onko on sellainen, että mennään mettään? Mennään. Ai, mikä, ai. Koska meitä se ei juu kenttää. Tää oli niinku oikeesti kovaa. Mä siis, ei ole mitään hajoa, että Heikki olisi mukana tässä. Okei, mä näen Heikin maistorissa joku jutu, että jos tää pääsee top 150, niin se ottaa joku tatuoinnin. En olisi voinut kuvitella, että Heikki on tästä fiittaamassa. Tuo oli 5/5. Tää oli muista hyvä biisi. Se vanhempi ainakin. Mä en tiedä, onko tää niinku uudistettu vai ei. Tude jai ventu gaups. For sips and tips. Taffel sips plus dips. And coke is limbs. Integals I went to ready food partenings. I took it with me. Macaron boxenings. Macaron box is my favorite food. I can make it tasty. And spicy too. It is sometimes barems than the marine broile. Siis mä tykkään tästä, tää on niinku niin hyvin laulettu tää biisi ja tällä. Mutta tää biitti oikein nappaa. Se ei vaan nappaa. Siis se ei niinku jotenkin bängenny niin kovaa kuin tuo makkara perunut. En mä tiedä. Mutta tää oli hyvin omaperäinen biisi ja hyvä. 5/5. Nyt on semmonen biitti luvassa. Jos kaikki pelaa Fortnite. Tää tulee olla kova. Mä jotenkin tiedän jo. Etsan hypeä. 0 voittoa, 0 tappoa. Miks tiimiläiset mua vihasena kattoo? Treenan viikkoja, et oppisin pelaan. Katon vinkkivideoit ja wikisivuja selaan. Yritin kaikkeni, mut en enää jaksa. Siis tämmöset rapit on niinku parhaita. Sano, et oot ihan paska. Mulla on kultainen skari ja täydellinen spotti. Mut sormet jäätyy ja mun kaveri. Siis niinku for real mun nousi niinku karvat pystyy, kun tää oli niin kova. Oh. Ihollisen osu edes vierestä. Peristä niskan ja konttaan alas, kärrätkää mua. Haluun vaan olla täs pelissä paras. Mut ketään ei pysty tappamaan, kun on sittenkin paska. Yks tyyppi elossa mun itteeni jalkaa. Siis niinku oikeesti tää oli niinku paras. Tää oli paras tähän mennessä. Okei, näitä enää 2 biisiä ja tää näinkin mä oon kuullut jo. Mutta tää oli niinku niin hyvä, mä en tiedä mitä mä sanoisin. Ihan oikeesti. Tuo voitti nuo kaikki, niinku 100-0, ihan oikeesti. Ja jos te siis haluatte kuunnella tätä albumia kautta soittolistaa, niin meikä heittää linkin tonne deskiin, käykää ihmiset tsekkaamassa. Ja joo, pistäkää loopi päälle. Talomies, joka tekee mitä tahtoo. Pihla ja kadun oma sankarihahmo. 5/5. Niinku 5/5. Seppo biisi. Ai et. Sitten meillä on täällä viimeisenä vielä outro songen. Tää ei oo niinku biisi. En mä osaa selittää. Kuunnellaan tää, niin ymmärrätte varmaan. Heads Peaks Eetu tässä, moi. Mä pyöritän nykyään levyraatia ja ensimmäinen album, mikä tänne tuli, oli Bagelinen Bagere. Se oliks mä yllätin, kun Eetu oli tässä? Mä koin eksistenssikriisi, kun mä kuuntelin nää läpi ja nyt mulla on kylmäkassi päässä ja mä toivon, että te teette samoin, koska tää oli hämmentävin kokemus hetkeen ja tän selittäminen vanhemmille voi olla pikkusen vaikeeta. Tää on mun arvosteluasteikolla mitä helvettiä kautta 5. Mitä helvettiä?
helvettiä. Sitten oli erittäin hauska, mulla ei mitään ajoit Eetu on tossa näin mukana. Mutta nyt kun ollaan tää soittolista kuunneltu kokonaan, niin mitkä oli mun top 5 parhaat biisit? Ensimmäisenä parhaimpana biisinä meillä on Kultainen Skari. Toisena meillä on Makkaraperunat. Kolmantena meillä on Ostoslista. Neljäntenä Timo ja Stäkki. Ja viidentenä Kekkimane. Jos te siis haluatte kuunnella tän albumin, niin meikä heittää sen linkin sen deskikäkäimessä tsekkaamassa. Ja joo, eikä muuta mitään muuta. Solitix tuu täällä. Kiitos kun katsoitte. Mennään seuraavassa videossa. Heippa! Mulla on kultainen skari ja täydellinen spotti, mut sormen